Tervetuloa kuuntelemaan podcastini Elämää tämän päivän jälkeen 9. jaksoa. Ajoittain päähän tuli kaikenlaisia hajamielisiä ajatuksia. Ja ehkä olen jo puhunutkin niistä aiemmin, nyt vain toistan itseäni. Olen siinä mielessä onnekas, ettei minulla ole muita vakavia sairauksia, jotka veisivät ylimääräistä energiaa. Pystyin keskittymään täysin toipumiseen ja tavoitteena oli päästä mahdollisimman nopeasti takaisin siihen kuntoon, jossa olin ennen leikkausta. Kukaan muu ei voinut tehdä mitään puolestani. Päästäkseni eteenpäin minun täytyi vain tehdä asiat mahdollisimman oikein ja jatkuvasti hieman patista itseäni. Todellisuudessa tämä ei vaatinut mitään mahdotonta. Päivän rytmi oli suurimmaksi osaksi selvä, söin normaalisti ja liikkuin niin paljon kuin mahdollista. Kuulostaa ehkä vähän hassulta sanoa, että liikkuin niin paljon kuin mahdollista, koska se voi kuulostaa siltä, kuin olisin koko ajan menossa jonnekin. Oikeasti kyse oli siitä, että liikkuin sen verran, kuin voimavarat sallivat. Ja joka päivä yritin lisätä vähän vauhtia tai matkaa. Koska muuta en vielä oikein voinut tehdä kuin kävellä, liikunta tarkoittikin käytännössä kävelyä. Oli mielenkiintoista seurata itseäni sivusta, miten aluksi todella hitaasta kävelystä muodostui vähitellen reippaampaa liikkumista. On jopa vaikea kuvailla sitä tunnetta, kun voimat alkavat palata. Kun pääset nousemaan normaalisti ilman, että täytyy käsillä kammeta itsensä istumaan. Kun saat sukat jalkaan ilman mitään akrobatiaa. Kun ulkona liikkuessa voit jo katsoa ympärillesi, eikä tarvitse keskittyä vain siihen, miten kävelet. Vähitellen ajatukset alkoivat suuntautua enemmän työhön, koska alusta asti tavoitteenani oli palata takaisin töihin. Koska kehossa oli tapahtunut aika isoja muutoksia ja fyysinen jaksaminen ei ollut ihan entisellään. Paluu töihin oli aluksi suunniteltu vain 40%. Mutta ennen kuin pystyin kunnolla keskittymään työhön, edessä oli suunniteltu leikkaus, jossa oli tarkoitus poistaa koko maksan oikea lohko, eli segmentit 5, 6, 7 ja 8, askel kerrallaan. Tällä kertaa leikkauksen valmistautuminen oli hieman erilainen kuin edellisellä kerralla. Minun ei tarvinnut mennä sairaalaan päivä aikaisemmin, vaan minun piti olla suoran leikkausyksikössä aamulla 6:30. Olin tietysti ajoissa paikalla, vaikka aika itsessään oli jo varhainen. Laittoin Kela-kortin ilmoittautumisautomaattiin. Näytölle tuli vastaus, että olen oikeassa paikassa, ja automaatti pyysi minua odottamaan. Hetken kuluttua sairaanhoitaja tuli ja kutsui minut pukuhuoneeseen. Vaihtoin vaatteet leikkausta varten ja odotin vielä hetken, kunnes leikkaussalin hoitajat tulivat hakemaan minut. Tilanne oli tietyllä tavalla hieman tuttu, mutta toisaalta myös uusi. Taas kerran sain kohdata todella ihanat hoitohenkilöt ja kuten aiemminkin, pieni kyselykierros käytiin läpi. Sen jälkeen
asetettiin epiduraalikateetri. Tällä kertaa en ehtinyt edes miettiä asiaa tai reagoida millään tavalla, kun yhtäkkiä se olikin jo ohi. Sitten asettuin leikkauspöytälle ja useampi hoitaja toimi ympärilläni. Tällä kertaa nukutus alkoi hieman eri tavalla kuin ensimmäisellä kerralla. Jos silloin tajunta katosi sekunnin murto-osassa, niin nyt anestesialääkäri sanoi, että nukutusaine alkoi tulla vähitellen ja kohta tuntui päässä vähän hassulta. Muistan sanoneeni, että tunnen sen ja itse asiassa aika voimakkaasti. Ja hetkeä myöhemmin olin jo kaukana unimaailmassa. Leikkaus kesti 6 tuntia ja heräsin herämössä. Ajattelin, että no niin, nyt se on taas ohi. Nukahtin ja heräilin vuorotellen. Sairaanhoitaja oli koko ajan lähellä ja kuten ensimmäisen leikkauksen jälkeen, tunsin oloni turvalliseksi ja rauhalliseksi. Tällä kertaa olin herämössä aika pitkään, koska maksani ei herännyt heti samaan aikaan kanssani. Minua ei päästetty osastolle ennen kuin jäljellä jäänyt osa maksasta osoitti elonmerkkejä. Illalla, kun jaksoin olla hetken hereillä, sairaanhoitaja kysyi, haluaisinko soittaa jollekin. Oma puhelimeni odotti minua osastolla, enkä rehellisesti sanottuna olisi jaksanut itse soitella kenellekään. Sain nyt ilmoitettua Kuopukselle, että kaikki on hyvin, ja hän jakoi tieton eteenpäin, jotta kukaan ei jäisi yöksi huolestumaan, jos minusta ei kuuluisi mitään. Aamuyöllä vähän ennen 4 lääkäri tuli kertomaan, että kaikki on kunnossa ja että maksani jäljelle jäänyt osa toimi normaalisti. Sen jälkeen minua siirrettiin osastolle. Osastolla yöhoitaja sanoi, että minun kannattaisi nyt nukkua ja katsomme puhelimen sekä muut henkilökohtaiset tavarat vasta aamulla. Se oli täysin oikea päätös, koska olin todella väsynyt. Enkä halunnut mitään muuta kuin juota vähän vettä ja nukkua. Ensimmäinen päivä leikkauksen jälkeen osastolla oli taas kerran vähän omalaisensa, koska ruoansulatuskanavaan ei tällä kertaa koskettu. Olisin voinut syödä jo heti aamulla. Ruokahalu oli kuitenkin jäänyt jonnekin menneisyyteen, eikä mikään oikein maistunut. Tällä kertaa minulta poistettiin maksan oikea lohko kokonaan ja sen lisäksi myös sappirakko. Olin päässyt osastolle aamuyöllä, joten pääsin ensimmäistä kertaa kävelemään saman päivän iltana. Se sujui yllättävän hyvin, mutta en saanut vielä nousta yksin, koska vahvat kipulääkkeet tekivät olon tokkuraiseksi ja tasapaino ei ollut täysin normaali. Kaatumisriski oli tietenkin suuri. Seuraavana päivänä käytiin varovaisesti samaa tekniikkaa kuin ensimmäisen leikkauksen jälkeen ja kävelin vähän tippatelinen kanssa. Epiduraali oli edelleen paikoillaan, samoin CV-katetri. Odotin jo kovasti, että pääsisin eroon kaikista letkuista ja johtoista, koska niiden kanssa liikkuminen oli hieman hankalaa. CV-katetrin poistaminen oli oma haasteensa. Aika massiivinen leikkaushaava, pää hieman alaspäin ja hiekkapussi kaulan päällä 30 minuuttia. Ei ollut ihan helppo.
mutta se oli välttämätöntä, jotta toimenpide onnistuisi. Ja sairaalassa nyt vain on asioita, joista on selvittävä. Kuten edelliselläkin kerralla, pääsin kotiin 5. päivänä. Mukana oli kunnon arsenaali todella vahvoja kipulääkkeitä. Ja ensimmäisinä päivinä en olisi varmaan pärjännyt ilman niitä. Tällä kertaa kivut olivat ihan huomattavat. Ensimmäiset 1,5 viikkoa viettin jälleen Kuopuksen perheen luona. Autossa matkustaminen oli jo tuttu. Piti vain pitää itsensä kasassa molemmilla käsillä. Kotona sain keskittyä täysin palautumiseen ja voimien keräämiseen. Ja on myönnettävä, että olin alussa todella väsynyt. Mutta se oli täysin luonnollista. Olinhan vain 5 vuotta aiemmin käynyt läpi ensimmäisen suuren leikkauksen. Sitten 6 kertaa sytostaatihoidot ja nyt toisen kerran suuressa leikkauksessa. Annoin itselleni luvan olla väsynyt. Aloitin varovaisesti portaissa kävelemisen ja jatkoin siitä ulkoilun. Prosessi tuntui hyvin tutulta ja joka päivä sain iloita pienistä onnistumisista. Pikkuhiljaa olin matkalla seuraavaan etappini, odottamassa uusia ohjeita ja suuntaa, johon orientoitumiseni jatkuu. 1. toukokuuta 2024 odotin maltamattomana uuden luvun alkua. 2. toukokuuta olin aloittamassa työt uudelleen ja olin todella innoissani. Olin kuin koululainen, joka oli saanut uuden penaliin ja tyhjät vihkot ja odotti jo innolla, milloin pääsisi avaamaan ja käyttämään niitä. Minulla oli valmiina muistivihko, täysin uusi kynä, tietenkin viivoittin, tekstimarkkerit ja korjauskynät. Ne eivät olleet vain tavaroita. Ne olivat tärkeä osa pientä rituaaliani ja työarkeni rutiinia. Olin aika varma, että olin ainoa aikuinen, jolle tällaiset tarvikkeet olivat välttämättömiä. Joku voisi sanoa, että se oli kummallista tai täysin turhaa, mutta minulle ne olivat todella tärkeitä. Ne eivät vaikuttaneet työhön laatuun tai nopeuteen mitenkään, mutta silti niiden piti olla aina saatavilla. Joskus mietin, liittyykö tämä siihen, että olin tehnyt töitä kotitoimistossa niin monta vuotta. Ehkä se oli minun tapani pitää selkeä raja työn ja vapaa-ajan välillä. Olin luonut itselleni rakenteen, jossa työpäivä alkoi ja päättyi tietyn rituaalin myötä, vaikka työskentelinkin kotona. Sen ansiosta etätyö sopi minulle täydellisesti ja pystyin keskittymään rauhassa siihen, mitä tein. Vuodesta 2018 lähtien olin työskennellyt yhdessä Suomen suurimmista terveydenhuollon konserneista yritysasiakkaiden ammattilaisneuvonta-asiantuntijana. Työnimikkeeni saattoi kuulostaa aluksi hieman hassulta. Mitä asiantuntija oikeastaan tarkoitti? Ei, en pitänyt itseäni muita viisampana enkä ajatellut, että tietäisin kaikesta enemmän kuin muut. Oikeastaan työni oli auttaa muita. Tuimme terveydenhuollon toimipisteitä ympäri Suomea niiden päivittäisessä työssä vastaamalla alan erityiskysymyksiin. Yrityksen nimeä ja tarkka toimiala en tässä mainitse. Olkoon se varotoimenpiteet tai vain halu keskittyä olennaiseen. Mutta mikä oli oikeasti tärkeää? Ei yrityksen nimi eikä edes oma
onnittelini. Tärkeintä oli se, että sain palata takaisin arkeeni ja tehdä sitä, mistä totella pitin. Pitkän poissaolon jälkeen se oli iso askel kohti normaalia elämää. Se oli askel takaisin arkeen. Aikaa meni jotenkin totella nopeasti ja joskus tuntui, kuin vauhti olisi vain kiihtynyt koko ajan. Vaikka todellisuudessa näin ei tietenkään ollut. Päivässä oli yhä 24 tuntia, viikossa 7 päivää ja minuutit kuluivat aina samalla tavalla kuin ennenkin. Koska ensimmäisen vuoden aikana kontrollit, eli tietokonetomografiat ja onkologin vastaanotot, oli suunniteltu 3 kuukauden välein. Tuli seuraava kontrolliaika suureksi yllätyksekseni vasta nopeammin kuin osasin odottaa. En koskaan miettinyt etukäteen, millaisia tuloksia tutkimuksista voisi tulla, koska en olisi kuitenkaan voinut niihin millään tavalla vaikuttaa. Olin ollut erittäin tunnollinen potilas ja toipuja ja noudattanut kaikkia lääkärien, hoitajien ja fysioterapeuttien ohjeita täsmällisesti. Se ei tarkoittanut, että olisin seurannut niitä pakonomaisesti, ja ihmeellistä kyllä, se ei ollut minulle edes vaikeaa. Tämä teki myös arjestani helpompaa, koska minun ei tarvinnut arvailla, mitä voisin tai saisin jo tehdä. Seuraava TT-kuvaus oli 23. heinäkuuta, ja tällä kertaa siinä alussa se oli hieman poikkeavaa. Minulla oli yleensä melko hyvät ja helposti löydettävät verisuonet, ja useimmiten laboratoriohoitajat tai sairaanhoitajat onnistuivat asettamaan kanyylin heti ensimmäisellä yrittämällä. Tällä kertaa aloin kuitenkin jo alussa epäillä, että kaikki ei sujuisi yhtä helposti, koska ensimmäinen yritys meni täysin pieleen. Se ei sinänsä ollut mitenkään epätavallista. Välillä näin tapahtui. Mutta kun myös toinen ja kolmas yritys epäonnistuivat, se ei enää tuntunut kovin mukavalta. Pysyin silti täysin rauhallisena ja yritin olla mahdollisimman positiivinen, jotta sairaanhoitaja ei huolestuisi enempää. Hoitaja sanoi hakevansa kollegan avuksi, mikä oli myös täysin normaali tällaisessa tilanteessa. Sillä välin ne verisuonet, jotka vielä olivat näkyvissä, katoisivat jonnekin syvälle, ja nyt niiden löytäminen vaati jo enemmän työtä. Kysyin, voisiko käyttää laskimovalolaitetta, mutta juuri kun asiaa pohtittiin, viimeinen yritys onnistui ja kanyyli saatiin paikoilleen. Itse tietokonetomografia on melko lyhyt toimenpite verrattuna magneettikuvaukseen. Pöytä liikkuu muutaman kerran edestakaisin suuren pyöreän laitteen sisällä, sitten saat varjoaineen ja taas muutama liike edestakaisin. Lopuksi hoitaja poistaa kanyylin ja voit lähteä kotiin. Kuvauksen jälkeen ei ollut muuta tehtävää kuin odottaa lääkärin soittoa tai vastaanottoa, jossa saisin tulokset. En koskaan nähnyt omia tietokonetomografia- tai magneettikuvauksen tuloksiani etukäteen, ennen kuin lääkäri oli keskustellut kanssani ja kertonut radiologin arvion. Vasta sen jälkeen tulokset ilmestyivät myös Maisa-terveyssovellukseen, josta pystyin itsenä lukemaan. Ja sieltä se sitten tuli. Uusi etäpesäkke oli maksan jäljellä olevassa vasemmassa lohkossa. Edellisessä maksaoperaatiossa minulta oli poistettu koko maksan oikea lohko sekä lisäksi sappirakko. Suuren leikkauksen jälkeen toipuminen vei aikansa ja olisin tietenkin toivonut, että saisin pitemmän aikaa vain hyviä ja pelkästään hyviä uutisia.
Joskus tuli tunne, että vaikka tein kaiken täsmällisesti parhaalla mahdollisella tavalla, silti se ei riittänyt. Ja niiden tunteiden kanssa piti taas selviytyä. Ja tämä oli vasta ensimmäinen takaisku. Sen jälkeen, kun olin saanut teettekuvauksen tulokset ja keskustellut lääkärin kanssa, minulle laadittiin uusi hoitosuunnitelma ja seuraavaa maksaleikkausta varten lähetettiin uusi lähette Meilahten sairaalaan maksakirurgian osastolle. Tuolloin tuntui, että se oli kaikista mahdollisista vaihtoehtoista paras, mitä minulle ylipäätään voisi tapahtua. Aina on positiivista, jos asialle voidaan tehdä jotakin. Ja nyt vaikutti siltä, että voitin. Kävin katsomassa Maisasta ja iloni sekä tyytyväisyyteni kasvoi, kun näin, että lähetteeni oli otettu osastolla nopeasti käsittelyyn. Prosessi eteni suurin piirtein niin, että jossain vaiheessa lääkärien kokous kokoontui keskustelemaan suunnittellusta leikkauksestani, jonka jälkeen määritellään tarkempi aikataulu. Aika pian lähetteen lähettämisen jälkeen minulle soitettiin päiväkirurgian osastolta ja kutsuttiin vastaanotolle. Tiesin taas olevani hyvissä käsissä. Menin tuttuun paikkaan, hyvin kevein ja hyvän tuntein. Jostain kumman syystä tunsin itseni hyvin viisaksi, kun löysin vaivottomasti oikean hissin suuren sairaalaan loputtomilta käytäviltä ja tiesin, mille kerrokselle mennä ja minne suunnata seuraavaksi. Todellisuudessa se oli täysin normaali ja arkinen asia, ja 100 ihmiset liikkuivat siellä sairaalakokonaisuudessa päivittäin. Mutta jostain syystä juuri sillä hetkellä olin hyvin tyytyväinen itseni. Päiväkirurgiassa tapasin viime kerralta tutun hoitajan. Ja hän muisti myös minut. Olen hyvin puhelias ja selitän jatkuvasti paljon. Ehkä se oli syynä siihen. En tiedä. Sain mukani uuden preop-juoman sekä pienen esitäytetyn ruiskun, joka piti pistää leikkauspäivän aamuna. Nyt ei ollut muuta tehtävänä kuin odottaa uutta soittoa osastolta. Puhelu tuli, mutta valitettavasti ei sellainen, kun olin odottanut. Tällä kertaa sain täysin odottamattoman puhelun toiselta onkologilta, joka oli katsonut TT-kuvien tulokset uudelleen. Kävi ilmi, että maksaan etäpesäkkeen lisäksi vasemmassa keuhkoissa oli näkynyt jotain epäilyttävää. Tämä oli luultavasti tähän asti koko matkan vaikein osuus, että 30. heinäkuuta onkologin ja maksakirurgin konsultoinnin jälkeen leikkauspaikkani peruttiin. Hetkeksi tuntui, kuin koko maailma olisi romahtanut, koska olin fiksoitunut pelkästään leikkaukseen. Ja nyt tuntui siltä, ettei mitään ollutkaan tulossa. Todellisuudessa kuitenkin oli tulossa vielä paljon. Terveysäppi Maisa on kerrassaan loistava keksintö, ja sen kautta asioiden hoitaminen sujuu todella helposti. Kaikki tarvittavat tiedot ilmestyvät sinne suoraan, ja näin sain tietää, mitkä vastaanottoajat tai toimenpiteet oli varattu minulle. Minun ei tarvinnut soittaa mihinkään tai varata aikoja itse. Kaikki tehtiin puolestani. Ainoa tehtäväni oli seurata tietoja ja olla oikeaan aikaan oikeassa paikassa. 13. elokuuta 2024 istuin taas tutussa odotushuoneessa odottamassa lääkärin vastaanottoa. Kaikki tuntui jotenkin liian tutulta ja miettin, että vuosi oli kulunut siitä,
kun olin ensimmäistä kertaa tullut tänne. En oikein tiennyt, oliko vuosi tällaisessa tilanteessa pitkä vai lyhyt aika. Siihen ei varmaan ollut yhtä oikeaa vastausta. Tähän vuoteen oli mahtunut niin paljon erilaisia tapahtumia, mutta lähes kaikki liittyivät vain ja ainoastaan minun itseeni. Tajusin, että olin käytännössä koko vuoten keskittynyt vain itseni. Toki olin viettänyt aika läheisteni kanssa aina kun mahdollista, mutta kaikki oli tapahtunut vain minun aikatauluni mukaan. Yhtäkkiä ymmärsin, kuinka suuren osan elämästäni sairaus oli vienyt. Katsoin muita odotushuoneessa istuvia ihmisiä ja ajattelin, että heillä kaikilla oli sama sairaus kuin minulla. Ehkä eri muoto, mutta silti sama. Monet potilaat olivat tulleet vastaanotolle puolisonsa tai jonkun läheisensä kanssa. Taas kerran mietin, että syöpä saattaa olla läheisille jopa pelottavampi ja raskampi kuin itse sairastuneelle. Itse olin kulkenut kaikki nämä vastaanotot yksin, ja se tuntui minulle sopivalta. Tietysti voin puhua vain omasta näkökulmastani. En tiennyt, miltä asiat näyttivät toisten silmissä. Ajatukseni keskeytyivät, kun lääkäri kutsui minut sisään. Istuin alas, kuuntelin ja ymmärsin yhtäkkiä, että olin jälleen lähtöviivalla, samassa pisteessä, josta olin aloittanut vuosi sitten, täysin uuden ja tuntemattoman matkan. Toisaalta kaikki tuntui jo tutulta, mutta toisaalta kyseessä oli täysin uusi tilanne. En ollut vielä täysin päässyt yli suuresta pettymyksestäni siitä, etten päässyt leikkauksen juuri nyt. Samalla tiesin kuitenkin, ettei minulla ollut muita vaihtoehtoja kuin kuunnella, millaisia mahdollisuuksia minulle tarjottiin. Lääkäri sanoi, että olisi parasta aloittaa uusi sytostaatihoito, jotta tilanne saataisiin rauhoittumaan ja hallintaan. Tämä voisi antaa minulle mahdollisuuden päästä myöhemmin maksaleikkauksen ja tuhota uuden etäpesäkkeen. Uusi sytostaatihoito ei ollut se, mitä olisin halunnut. Ensimmäisestä hoidosta olin saanut pysyviä neuropaattiaoireita käsiin ja jalkoihin, ja tietenkin mietin, mitä seuraava hoito voisi tuota tullessaan. Koska minulla oli hoiton aikana ilmennyt vakavia sivuvaikutuksia, en enää voinut saada oksaaliplattiinia. Uudessa hoidossa käytettäisiin edelleen bevacizumab-infuusiota ja kapesitabiinitabletteja, kuten ensimmäiselläkin kerralla. Uutena lääkänä tuli mukaan irinotekaani. Sanoin lääkärille, että haluan hetken miettiä. Tiesin, ettei minulla ollut ongelmia bevacizumabin tai kapesitabiinin kanssa, mutta en ollut varma, haluanko ottaa uuden lääkän mukaan hoitoon. Koska ensimmäisessä leikkauksessa minulta oli poistettu 25 senttimetriä paksusuolta. Irinotekanin mahdolliset suoliston liittyvät haittavaikutukset herättivät luonnollisesti epäilyksiä. Miettin asiaa pitkään kotona, enkä halunnut kiirehtiä päätöksen kanssa. Vaikka toisen hoitojakson ensimmäinen sytostaatihoito oli jo 2 päivän päästä, odotin rauhassa. Tulisiko minulle jokin selkeä tunne siitä, mikä olisi oikea päätös? Vietin paljon aikaa ulkona ja jossain vaiheessa tiesin tarkalleen, että otan myös irinotekanin. Päätin, että jos siitä tulisi hirveitä sivuvaikutuksia,
Käsittelisin ne silloin, kun ne tulisivat, enkä murehtisi etukäteen turhaan. Tämä vahvisti jälleen kerran sen ajatusmallin, jota olin aiemminkin käyttänyt. Oikeat päätökset olivat jo jossain olemassa. Piti vain odottaa, että ne antaisivat itsestään merkin. Niin kuin myöhemmin selvisi, päätös oli oikea. Kiitos kun kuuntelit ja tervetuloa kuuntelemaan seuraavaa jaksoa.